onneksi olkoon Pete nyt, kun täytit 50 vuotta. Tervetuloa kunnille sikään. Mä vähän mietin, mitä sulle nyt hommais. Ja tietysti kortti pitää hommata, mutta että me miehet tiedetään, että numerot on pelkkiä numeroita. Ja miehet pysyy poikina pitkän aikaa ja nollat ei merkitse mitään, niin saa tämmösen kortin nyt, mistä on se nolla otettu pois. Että, hei! Sehän on tosi hyvä. Ja tietysti elämässä pitää olla vähän arjen lisäksi niin jotakin makeeta. Ja hommattiin sulle tikkari ja tuossa on vaimon kanssa semmoinen ohje, mitä tänään pitää tehdä sitten. Voit näyttää sitten myöhemmin jalalla koreaksi. Mutta sitten oikeasti kun mennään asiaan, niin joka miehellä pitää olla joku lelu itse arvostavalla. Ja mitä veikkaat, mikä se voisi olla? Sulla on aika paljon kaikkea, mutta tää sulta puhuu. Nyt pistit paha. Jos tuntien Jarno, niin joku lelu, niin se voisi olla joku hattuun. Ei, se ei ollut. Niin jokaisella miehellä pitää olla moottoripyö. Ja sit kun me tiedetään, että sä oot vähän tommonen menevä kaveri, niin saatat saada sakkoja aika helposti, niin siihenkin on ratkaisu. Niin me hommattiin sulle tämmönen poliisimoottoripyörä. Ei! Jos sulla on joku kiire, niin voit laittaa vilkut kato päälle siitä, niin ei poliisit pysäytä sua. Ja sitten jos poliisi sattuu sun pysäyttämään jossain, niin se voi ottaa taskusta tämmösen omaan poliisiin ja sanoa, että homma on kuule kunnossa, että me ollaan tässä putkipoliisin mukaan. Mut tietysti nyt kun ollaan ihan rehellisiä ja mennään niinku asiaan, niin onhan se 50 kuitenkin sellainen ikä, että jos sut meinaa tollaseen niin luovuttaa, niin pitäähän sulla olla kuitenkin lasit, että sä näet jotakin ajaa, niin tossa on sun ajolasit, kun sä oot mukaan. Sydän! Nää on kyllä kerta kaikkea. Mä en ole ihan varma, mitä kaikkea sä oot tänään saanut lahjaksi. Ja jos et sä kaikkein tyytyväinen ja joku on puuttunut, mikä sä oot niinku halunnut. Tää on ihan niinku piste iinpäinen. Halunnut, niin vielä on yksi mahdollisuus, miten sun toiveet voi toteuttaa. Ehkä se sun lahja, mitä sä oot toivonut, niin se voi löytyä tosta. Kindermunasta. Oho! Mut jos ei se löydy siitä kindermunasta, niin kokeile isompaa kindermunaa. Kaikkia. Kyllä siellä tästäkin vuosikymmenestä selviää. Nyt kyllä Jarno, täytyy sanoa, että meni ihan niinku... mikä se on? Menee suun ne jauhot. Kiitos. Ole hyvä. Noni. Kiitos Jarno. Olet nähnyt vaivaa tähän. No vähän prismassa meni, minuutin verran. I appreciate that very much. Otetaan